Tänään mä esittelen mun dressiladuja ja tästä ehkä saattaa tulla 3, 4, 5 minuutin pituinen, mutta siis joo. Mun pitää näyttää kaikki mun dressiladut, joten mennäänpä seuraavaan videon pariin. Tässä siis on mun sammakko. Tää on tämmönen dressiladu, tätä voi puristella tästä näin. Ja sitten kuuluu tämmönen ääni. Ja se on niin semmonen punasilmäinen sammakko. Kyllä on vähän jalka lähtenyt irti, mutta se niin. Ja tää on taas semmonen, jota voi puristella ja tää tuntuu aika kivalta. Näin. Sitten seuraava, se on joku tämmönen. Vai huutomerkki. Eikö tämmönen? Mut sitten toisella puolella on tämmönen. Mutta tätä voi siis puristaa. Tää on hiekka sisällä. Ja tää on semmonen. Tää tuntuu oikeesti tosi kivalle. Kokeilkaa itse jos haluatte. Tuo on tämmönen. Ja sitten tämmönen. Ei kun mä näytin jota. Sitten on tämmönen toinen. Tää on tälleen vaan jotenkin ihmeellisesti. Ja sitten toinen puoli. Tän, tän, tän. Ja sitten on tämmönen. Samanlainen kuin se punajuuri, minkä mä heitin pois. Sitten on tämmönen joku ihmeellinen lepakko. Jota voi tälleen puristella, se vähän tälleen taattuu kiinni. Ja se voi sitten, niin. Kiva. Erittäin kiva. Sitten on joku ihmeen tämmönen ranneke, jossa on Paw Patrol-kuva. Mutta en mä itekään tykkää kyllä Paw Patrolista. Mä en tiedä minkä takia. Meillä ei varmaan muunlaista ehkä on, mutta en löytänyt muita. Enkö tämmönen, sitä voisi puristella. Ja ottakaa vaan hetki. Sitten on tämmönen, samanlainen kuin se lepakko. Tämmönen puristeltava. Ja sitten on tämmönen kakku. Mut siis joo. Tää video oli tässä. Ja niitä oli siis ton verran. Ja mä seuraavassa videossa opitaan ainakin miten tehdään dressiryllä. Sopitaanko niin? No totta kai se sopii teille.